Saipa Pekka Virta Iskuareenassa perjantai-ilta. Tiukka, tyylikäs taistelu Saipalta, mutta ei ihan riittänyt. No joo, ei riittänyt voittoa eikä pisteisi tänään. Intensiivinen peli oli, mä tykkäsin kyllä sillä tavalla, että oli paljon tunnetta ja yleisö eli mukana noille meidän noille nyt pikkupojille, nuorille pojille ainakin niin kuin vähän tutaa sen, mitä SM-liigassa sitten jatkossa pitää pystyä sietämään ja kestämään ja pelatakseen niin kuin playoffeissa joskus. Ja kyllä ne aika urhollisesti laittoi sen, mitä oli. Että tämä sarja on nyt tuotu pussilastillinen uusiin pelaajiin ja mä en nyt viittisi meidän rosterista niin kuin ruveta ihan hirveästi itkemään, mutta kyllä aika, miten mä sanoisin, vähän kiusallistakin ollut kuunnella tässä vuorotellen, kun jokainen valittaa, kun joku on pois, vähän on korona siellä ja kaikilla on se maailman pahin korona, kun se kaikilla nyt on joka tapauksessa ollut ja jokaista niin kuin koetellaan vuorotellen ja toisiin vähän kovemmin ja toiset saa vähän isompia apuja näin, niin sitä taustaa vasten niin en rupea siitä rosterista se enempää sanon vaan, että niin kuin sanottu, noin tämän tyyppisen pelin kehittää tulevaa ajatellen, että voitat tai hävit, niin sinun taistelet voitosta koko illan tyylikkästi. Ja onnittelut pelikanssille, eilen iso tärkeä voitto tähän kohtaan ja ei tullut helpolla, mutta hyvin pelasivat hekin. Kiitos paljon ja ei muuta kuin lykkyä kevääseen. Joo, kiitos. Pelikanssi Tommi Niemelä, onnittelut hienosta voitosta. Tiukka, kova, tyylikäs taistelu pelikanssilta, mutta tiukan vastuksen antoi myös Saipa. Kyllä, erittäin kova peli oli meille ja henkisesti varsinkin tosi kova peli. Että ei mennyt yhtään sillä lailla, kun oltaisiin haluttu koko ajan toi matsi, mutta hienosti meidän jätkät jakso uskoa ja jakso tehdä hommia. Ja lukuottamatta kolmannen erän ensimmäistä 7 minuuttia, niin me pelattiin mun mielestä erittäin hyvä peli. Maalinteon tehokkuus on vaikeaa silloin, kun on oikeasti vähän painetta päällä ja se näkyy tänäänkin noissa maalintekosuorituksissa. Mutta sitten sieltä löytyi hienot ratkaisijat niin hetkiin, kun niitä tarvittiin. Ja tosi onnellinen siitä, että miten joukkue suoriutui loppujen lopuksi 60 minuuttia. Joukkueelle antoi varmasti paljon myös voimaa. Iso yleisömäärä, 3160 ihmistä Iskuareenassa kannustamassa omia ja tunnelma oli hieno. No kyllä tämä oli ihan uskomaton ilta taas. Päijätämäläinen kiekkoyleisö on käsittämättömän hienoa äänekästä. Ja on onnellinen siitä, että pystyttiin heille myöskin tuomaan voitto tänään. Ja tämä oli kaikkien meidän yhteinen voitto siinä. Että vielä vaaditaan lisää meidän joukkue, että meidän pitää pystyä pelaamaan vielä paremmin koko ajan. Ja löytää keinoja voittaa myöskin nuo seuraavat pelit. Ja niin kuin sanoit, tänään oli ratkaisijoita laajalta rintamalta sellaisia miehiä, jotka usein eivät maaleja ole tällä kaudella tehneet. Matias Ranimi, Toni Utunen, tärkeä voittomaali hänelle. No joo, varsinkin Rajalle ensimmäinen maali tällä kaudella, että paikka on ollut paljon aikaisemminkin, ei ole vielä mennyt. Utulle hieno maalintekosuoritus siinä ja totta kai myöskin meillä oli yksi YV tänään vaan, en tiedä miksei päästä kokeilemaan enempää, mutta siitä hieno onnistuminen Jasulle ja muutenkin nyt ylivoima 4 peliputkeen maali taas, niin se on tosi tärkeä asia meidän joukkueen menestymisen kannalta, että se nyt toimii tällä hetkellä tuloksellisesti paljon paremmin. Yksi illan ratkaisu oli tietenkin se ensimmäisen erän 5-3 alivoima, kahden miehen alivoima, 1-45 sitä alivoimaa ja siinä ei Saipalle juuri paikkoja annettu. Siinä oli huikeat suoritukset. Kyllä täytyy nostaa hattu. Haluan nostaa erikseen esiin meidän Latvian pojan, että Kariks Syksteni, huikea jätkä kyllä, että millä lailla hän on tullut tähän mukaan ja mahtava tyyppi tuo kopissa. Ei välttämättä tee eniten niitä pisteitä, mutta sitä seuraa hänen pelaamistaan, niin on aika monella nuorella pakilla olisi oppimista siitä, että mitä on yksinkertainen pelaaminen ja kuitenkin voittava puolustajan pelaaminen. Että puolustaa jämäkästi, hyökkää hyvin yksinkertaisesti, niin siinä on ihan tekemisen meininki. Ja seuraavan kerran tekemisen meininkiä nähdään sunnuntaina perhepelissä, kun vastaan tulee toistamiseen tällä viikolla Rauman Lukko. Kyllä, siinä on meillä seuraava iso haaste ja Lukko huippujoukkue. Meidän yläpuolella tuossa noin, niin niitä pitää lähteä kaataan nyt ja varmasti saadaan sunnuntaina hieno kähinä tänne käyntiin. Ja ei muuta, koko halli täyteen taas sunnuntaina. Kiitos. Kiitoksia.